Tervepä terve. No niin, nyt te saatte tietää, että mä teen, tai en tee uutta kanavaa, teen kanavan, jolle mä laitan nyt paskaa. Ja sitten, sitten mä teen erikseen kanavaa, minne tulee pelivideoita, sitten biisejä ja sitten tälle Arnopäänä 15. Tälle tulee jotain semmoista roskapaskaa, mitä toi superräppikin on. Sitten tääkin tulee sillä päikilakkona video. Sitten sitten mitäs nyt? Niin joo. Niin, että mä oon, että mulla ei oo niinku tiettyä aikaa koskaan, että ehkä joskus niinku joka viikko tulee noin yksi video. Ja niin. Mä oon kavereitten kanssa, niin siitä mä vaan niinku tässä ei niinku Superpottu Gamer ja Superpottu mies, niillä on niinku tasan 3 henkilöä. Niin mulla ei oo henkilöä, että mulla on vaan niinku minä. Ja sit mulla on jotain kavereita, että niitä kaverit vaihtelee ja sitten niin jos ne haluaa laittaa jotain paskaa YouTubeen, jotain paskaa, en tiedä, niin sit ne muokkaan, tai no en oikeastaan muokkaan, ja sit ne laitaa YouTubeen, ja sit ne naurataan ja sitten muistakaa likettä ja it's so fucking peace.